Moro YouTube, tänään tää on tämän päivän toinen video, eli ihan ekana tää Fusion Jumper, mistä puhuin siinä viime videossa. Survivor, Claim Rewards. Ja sieltä tulee Edge, Spear. Seuraavaksi tehdään tää, sen jälkeen tää. Bla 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 bla. What the fuck this shit about? Ja sit vielä mennään vähän pelaamaan vaikkapa mitpiä, eli mainintapänkkiä. Jurtek. No mä en halua. No näin. No mut kun mä haluan käyttää osan näistä siihen mun suunnitelmaan, eli Fusion Jumperista saada VM33, mä haluan käyttää jotain siihen. Suunnitelmaa. Äiti nimikkään Rumbles. Mitä helvettiä? Sä on huono kanssa. Aina vaan huonoa mahdollinen vastusta. Noin. Onko sun oikeesti pakko laittaa tää? Ei. Kuka määräis? Jos mä... Ei. Kyllä me käytetään nyt tässä siinä. Tung tung tung. Joo. Babaruse. Ja hän. Näin. Kyllä. Please. Anta voittais Ruuseve. Jumping sidekick. Yes, Ruuseve. Yes. Hyvä. Se on hän. Daniel Brain. Mä koiran räjää taas. Tää oli siinä. Tämä Money in the Bank. Jack Ryder. Mutta mä näytän nyt vaikka sen mun tiimin, missä mä oon. Mähän oon tiimissä nimeltä Spin and Win. Teams. Tämmönen Spin and Win, tämä on täynnä. Tämähän on siis Wrath of WrestleMania 33, mutta kun se ei auttanut minua se Survivor, niin älkää nyt sit ruvetko haukkumaan minua tästä, mitä minä nyt teen. Koska minä teen nyt maailman tyhmän jutun. Koska se on mun tavoitteena saada mahdollisimman hyvä täältä, niin tehdään näin. Testarulemaan. Rip etkä. Jaa! Noin. Unkomman. Joo siis, mä oon tehnyt näitä Silver näitä ihan saakelissä. Ellen on ihan väärässä, niin Finn Balor. Siis älkää kysykö miksi mä teen näin. Koska ainoa mitä näistä on kehitetty on Temi tai toi Kane. No. Onks mun SummerSlames? Rareis.
Ette nyt oikeesti. No kai mä sit joudun tekemään se. Se oli Wrestlemania. Hän. Indek. Ei oo enää. Tää on kyllä vähän paha juttu. Koska. Aloitetaan koko homma alusta. Christian Finn Balor. Survivor. Jee, no niin, eli tää video on siis tässä. Me nähdään videoprosenttia. Siis moi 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 moi. Moi.